Eli nyt ollaan kohta live-tilassa. Sivuille asti ja siellä. Ja siellä me olemme. Ole hyvä, Outi. Joo, kiitos. Oikein lämpimästi tervetuloa kaikille tänne virtuaalikaustisen ohjelman pariin. Me ollaan siis kuuntelemassa nyt soivaa luentoa, jonka järjestävät Kaustinen Folk Music Festival ja Kansanmusiikki-instituutti. Ja nämä soivat luennot on tosiaan ollut osa tätä Kaustisen ohjelmaa jo useamman vuoden ajan, ja niissä on haluttu esitellä vähän myös musiikin tutkimusta. Ja monesti meillä on ollut siinä yksi yksittäinen tutkija, mutta ajateltiin sitten tänä vuonna, että tämä voisi laajentaa niin, että meillä olisi siinä aina tutkija ja muusikko ikään kuin pari valjakkona. Ja sillä tausta-ajatuksella, että tuotaisiin niitä alaharrastajia ja perinteen harjoittajia ja ammattilaisia ja tutkijoita ikään kuin saman pöydän ääreen, kannustettaisiin tämmöiseen yhteisölähtöiseen osallistumiseen, eikä välttämättä niin, että määriteltäisiin asioita yksin sieltä tutkijan tai yksin sieltä muusikon näkökulmasta, vaan ikemminkin sitä yhteistyötä näiden kaikkien välillä. Ja sitten tänä vuonna siis kaikkien soivien luentojen aiheena on aineeton kulttuuriperintö, sen suojelu ja suojelutoimenpiteet. Ja museovirasto siis ylläpitää tämmöistä aineettoman kulttuuriperinnön wiki-luettelota, mihin kuuluu muun muassa kaustislainen viulunsoitto ja runonlaulu ja moni muu musiikin ja tanssin laji ja paljon muutakin aineetonta kulttuuriperintöä. Ja eilinen luento löytyy jo tuolta Virtual Kaustinen oheisohjelmaa sivulta, ja tämäkin sinne sitten on tulossa. Ja sitten vielä huomenna jatkuu kello 13 sama sarja, missä on sitten Virosta Elohanna Seljamaa ja Leanne Barbo sitten puhuvat englanniksi, ja Leanne soittaa siellä myös säkkipilliä ja kanteletta. Mutta siis tänään meillä on Heidi Henrikka Mäkelä ja Amanda Kauranne. Ihanaa, kun pääsitte tänne paikalle. Ja tämä alkuesitys tulee valmiiksi videoituna, ja minä pyöräytän sen tästä omalta koneelta käyntiin, mutta Heidi ja Amanda on sitten tässä koko ajan paikalla, ja heille saa sitten esitellä kysymyksiä luennon jälkeen. Mutta haluatteko sieltä Heidi ja Amanda vielä vilkutella, niin kaikki näkee. Näin, kyllä, mutta... Joo. Joo, ja laitetaan tuossa sitten tuo video aikana noi omat videot ja äänet, ja minäkin joudun laittamaan omat videokuvat ja äänet pois päältä, koska sitten ne, ainakin kun testeissä testattiin, että minun videokuva siinä, jos oli päällä, niin se meni sitten tuohon Amandan ja Heidin videon eteen siinä striimikuvassa, niin otetaan sitten, ei kannata ihmetellä, että on sitten videot pois päältä, mutta sieltä alkaa sitten Amandan ja Heidin osuus kohta pyörimään. Ihan pieni hetki vain. Pieni hetki vielä. Hei kaikille. Mä oon Heidi Henrikka Mäkelä. Ja tässä mun vieressä on Amanda Kauranne. Hei. Ja me ollaan täällä tänään puhumassa runolaulusta, Kalevalan mittaisesta runolaulusta aineettomana kulttuuriperintönä ja osana globaalia kulttuuripolitiikkaa. Tämä luento koostuu tänään sekä luentopätkistä että laulusta. Ja minä puhun ensin siitä, mitä tarkoittaa aineeton kulttuuriperintö ja sen suojelu. Mä olen tutkinut tätä aihetta itse omissa väitöksen jälkeisissä tutkimuksissani Helsingin yliopiston folkloristiikan oppiaineissa. Ja
ja mä olen myös Kalevalan mittainen runolaulu on mulle henkilökohtaisesti tärkeä ala ja osa maailmaa, sillä olen muusikkona itse ollut sen parissa toimimassa. Ja Amanda tässä mun vieressä on runolaulun ammattilainen ja laulanut paljon runolauluja tähän maailmaan. Me käsitellään tässä luennossa sitä, että mitä runolaulu mahdollisesti voisi olla, kun se saa tämmöisen kulttuuriperintöstatusaseman. Ja sitä, että kenen ääniä tässä suojellaan, kun tällaista runolaulun kaltaista ilmiötä aletaan suojella. Ja sitten lopuksi mä käsittelen hiukan sitä, että miten runolaulu voi olla osa globaaleja kulttuuripolitiikkoja. Ja näissä väleissä Amanda laulaa Kalevalan mittaisia runolauluja, jotka ovat sekä Karjalan että Inkerin alueelta. Aineeton kulttuuriperintö on tämmöinen kulttuuripoliittinen sana, joka on tullut suomenkieliseen käyttöön. Sanotaan nyt, se on yleistynyt viimeisen 10 vuoden aikana. Ja se liittyy Unescon eli YK:n kulttuurijärjestön yleissopimukseen aineettoman kulttuuriperinnön suojelemisesta, joka pantiin pystyyn vuonna tai solmittiin vuonna 2003 ja Suomi ratifioi tuon päätöksen vuonna 2013. Ja sen jälkeen on puhuttu paljonkin aineettomasta kulttuuriperinnöstä ja sen suojelemisesta ja todellakin Suomen valtio on sitoutunut tämmöisen kulttuuriperinnön suojelemisen politiikkaan. Ja Suomessa tästä aineettoman kulttuuriperinnön luetteloinnista ja kartoittamisesta vastaa Museovirasto. Museovirasto avasi vuonna 2016 semmoisen internetissä täysin avoimesti toimivan elämänperinnön wikiluettelon, johon kaikki halukkaat saa ilmoittaa kulttuuriperinnöksi katsomiaan asioita ja ilmiöitä. Ja siellä on tällä hetkellä aika huikea määrä erilaisia ilmiöitä, niitä on yli 200. Ja tuon elävän perinnön wikiluettelon pohjalta on luotu vuodesta 2017 alkaen tämmöinen kansallinen luettelo. Ja sinne sitten tuolta elävän perinnön wikiluettelosta valikoidaan osin ihmisten näiden toimijoiden omasta pyynnöstä ja osin sitten tämmöisten asiantuntijoiden avustuksella niin erilaisia ilmiöitä, jotka sitten luettelonaan tänne niin sanottuun kansalliseen luetteloon. Ja kansallisesta luettelosta sitten on mahdollista päätyä Unescon ihmiskunnan aineettoman kulttuuriperinnön luetteloon, joka on iso kansainvälinen luettelo. Ja sinne on nyt Suomesta ensimmäisenä valikoitunut saunaperinne tänä viime vuonna, ja kaustislainen viulunsoitto mahdollisesti tämän vuoden lopussa selviää, että pääsevätkö myös kaustisen viulunsoittajat osaksi ihmiskunnan aineettoman kulttuuriperinnön luetteloa. Kulttuuriperintö on sana, jota monet käyttää arkisessa kielenkäytössä perinteen synonyyminä. Ja aika usein, kun puhutaan kulttuuriperinnöstä tai perinteestä, niin mietitään tai tarkoitetaan jotakin mahdollisesti vanhaa, ehkä perittyä, arvostettua ja jopa ikiaikaista. Jos ruvetaan tarkemmin katselemaan näitä asioita, jotka nimetään kulttuuriperinnöksi, niin saattaa huomata, että ei välttämättä siellä kaikki asiat ei olekaan kauhean vanhoja, ei välttämättä edes periydy isältä pojalle tai äidiltä tyttärelle ja niin edelleen. Kaikki ei ole suinkaan arvostettua semmoisista asioista, jotka perinteeksi tai kulttuuriperinnöksi nimetään, eikä välttämättä ikiaikaistakaan. Eli tämä ei ole ihan kauhean selkeä. Tässä voi olla paljonkin variaatioita, että minkälaisia asioita kulttuuriperinnöksi tai perinteeksi nostetaan. Mutta tutkimuksen kielessä kulttuuriperintö ja perinne ei ole ihan sama asia. Tutkimuksen kielessä perinteet on usein tämmöisiä, ajatellaan, ne on tämmöisiä vähän laajempia ilmiöitä, jotka kulttuurissa tuotetaan hyvinkin tälleen omaehtoisesti. Mutta sen sijaan kulttuuriperintö on jotakin, joka on hyvin tai joka on tämmöistä menneisyyden valinkointia hyvin voimakkaasti tämmöisiin kulttuuripoliittisiin tarpeisiin. Ja siinä nimenomaan katse kohdistuu siihen, miten menneisyys näyttäytyy nykyisyydessä. Ja kulttuuriperinnön tutkimuksessa ajatellaan, että
kulttuuriperintö ei ole mikään semmoinen arvo, joka liittyisi asioihin sisäsyntyisesti. Eli vaikka kaustislainen viulunsoitto ei tiedä olevansa kulttuuriperintöä itsessään, vaan ihmiset antaa sille sen arvon. Ja näin sitä menneisyyttä sitten valikoidaan, käytetään nykyisyyden ja myös tulevaisuuden tarpeisiin. Kun tutkimuksessa myös ajatellaan, että aineetonta ja aineellista ei voida erottaa toisistaan. Aineeton kulttuuriperintö on enemmän tämmöisten kulttuuriperintöpolitiikkojen kieltä, jossa haluttiin tuoda esille se, että kaikki kulttuuriperintö ei suinkaan ole mitään pelkästään mitään paikkoja tai maisemia tai linnanraunioita tai museoita, vaan on paljon erilaisia tapoja, esimerkiksi tapoja ja maailmankuvia ja ihmisten välisiä kertomuksia ja ihmisten välistä kulttuuria, joka myös voidaan nimetä kulttuuriperinnöksi. Ja tämän takia luotiin tämmöinen aineettoman kulttuuriperinnön työkalu. Mutta tosiaankin tutkimuksessa ajatellaan näin, että kulttuuriperintö, kun sellainen joku asia tai ilmiö kulttuuriperinnöksi nimetään, niin se on aina jollain tavalla aineellinen, eli on jotakin, vaikka kansallispuku on materiaalinen esine, se on kangasta, siinä on erilaisia ainesosia, joista se koostuu, mutta toisaalta se on samaan aikaan myös aineetonta, koska on paljon erilaisia tietoja, taitoja, uskomuksia, jotka siihen kansallispukuun liittyy, tai historioita, tai mielikuvia. Ja näin nämä kaikki on aina kietoutunut toisiinsa. No, tämä suojelu on myöskin kuuluu tähän Unescon sopimuksen aloittamaan kielenkäyttöön. Ja tosiaankin siinä Unescon sopimuksessa on ajatuksena se, että huolehditaan ja suojellaan mahdollisimman hyvin ilmiöitä, jotka ovat mahdollisesti jo hyvin vanhoja, jotka ovat jollain tavalla uhatussa asemassa maailmassa. Mutta tästä on esitetty myös kritiikkiä. Mitä, jos jotakin kulttuuri-ilmiötä ruvetaan suojelemaan, niin onko se silloin elävää? Koska Unescon näissä aineettoman kulttuuriperinnön sopimuksissa panostetaan ja korostetaan myös sitä, että näiden kulttuuri-ilmiöiden pitää olla eläviä. Eli ihmiset todella jollain tavalla käyttää näitä kulttuuriperintöilmiöitä tai jollain tavalla esimerkiksi identifioituu niihin. Ja suojelun ajatusta on muutenkin kritisoitu siitä, että se saattaa sitten, jos jotakin tämmöistä ilmiötä aletaan niin sanotusti suojella, niin sitten se jähmettääkin sen ilmiön ja muuttaa sen ilmiön monella tapaa toiseksi. Ja tässä on just kritisoitu sitä elävyyden ajatusta, että mitäs sitten käy, jos aletaan suojella sitä jotakin ilmiötä ja halutaan pitää se just sellaisena kuin se on. Ja monet ajattelee niin, että perinteen olemus on se, että se aina muuttuu. Ja tällöin tämmöinen suojelu saattaa hidastaa sen muuttumisen prosesseja ja sitten sitä yritetään jollain tavalla jähmettää. Ja näin siitä ilmiöstä tuleekin monella tapaa jotain toista. Toisaalta sitten tämän Unescon ja valtioiden työn kautta niin monet vaikenemassa olleet perinteet on saaneet uuden äänen, ovat päässeet näkymään kansainvälisissä turisti esimerkiksi kulttuuripolitiikoissa ja ovat lisänneet turismia esimerkiksi erilaisissa kulttuuriperintökohteissa ja erilaisten yhteisöjen äärellä. Ja näin sitten ne suojeluprosessit ovat saattaneet vaikuttaa siihen, että itse asiassa ne onkin uudelleen ovat heränneet henkiin tai saaneet lisää elävyyttä pariinsa. Ja näin sitten mahdollisesti jo häipymässä olleet perinteet tai ilmiöt kulttuurissa niin ovatkin saaneet ihan uudenlaisen elämän. No, kun sitten Kalevalan mittainen runolaulu tuodaan osaksi aineetonta kulttuuriperintöä, niin mitä tapahtuu? Kalevalan mittainen runolaulu on ollut yhteiskunnassa jo pitkään läsnä ja monet suomalaisen peruskoulun tai kansakoulun käyneet sen jollain tavalla tunnistavat ja tietävät, ja se on ollut jo pitkään
monen sadan vuoden ajan osa, merkityksellinen osa niin sanotusti tämmöistä suomalaisuuden identiteettiä. Ja tällä työllä on pitkät juuret. 1800-luvulla, kun suomalaista yhteiskuntaa alettiin, tai suomalaisuutta alettiin muodostaa, niin koettiin, että Kalevala-mittainen runolaulu on tässä hyvä työkalu luoda suomalaisuudelle menneisyys, koska historiankirjoitusta varsinaisesti oli aika vähän ja sitä ei ollut. Ja se historiankirjoitus oli aina osa joko ruotsalaista tai sitten venäläistä yhteiskuntaa. Ja näin Kalevala-mittainen runolaulu valikoitu sellaiseksi elementiksi, jolla sitä menneisyyttä luotiin. Ja tämä prosessi on ollut todella pitkä. Me eletään siinä yhä tämän 1800-luvun jälkimainingeissa, koska melkein kaikki Suomessa jollain tavalla oleskelevat ovat tähän Kalevalaan ja Kalevala-mittaiseen runolauluun törmänneet. Ja nyt ollaan tultu siihen tilanteeseen, että Kalevala-mittainen runolaulu on lisätty sekä tänne elävän perinnön wikiluetteloon, että myös kansalliseen luetteloon. Unesco-luetteloon sitä ei vielä ole lisätty, mutta ehkä sekin päivä koittaa. Kuten mä sanoin, kun Kalevala-mittaista runolaulua on kerätty 1800-luvulta lähtien, niin se on siis jo tuolloin ollut osa menneisyyden valikointiprosesseja. Eli siinä on tämmöiset samanlaiset kulttuuriperintöprosessit ovat olleet jo pitkään läsnä. Elias Lönnrot kootessaan Kalevalaa, hän meni sinne Karjalan, nykyisen Venäjän Karjalan puolelle, keräsi sieltä niitä runoja, valitsi sieltä tiettyjä runoja, tiettyjä runolaulajia ja kokosi niistä Kalevalan ja julkaisi sen. Ja silloin nämä laulut alkoivat elää aivan uudenlaista elämäänsä juuri tällaisena menneisyydestä valikoituina ilmiöinä. Ja totta kai tällaiset prosessit ovat aina liittyvät isoihin kysymyksiin. Ja Kalevalan mittaisen runolaulun kohdalla kysyttiin sellaisia kysymyksiä kuin, että mitä on suomalainen perinne, keitä me olemme ja mistä me tulemme. Seuraavaksi laulan kappaleen Lelo Lehmäset. Ja mä oon aikoinaan tutustunut tähän Sibelius Akatemian kansanmusiikkiosastolla opiskellessani Kantele ja Jouhikko sävelmä -kirjasta. Ja myöhemmin sain jotenkin selville, että ehkä oma tämmöinen suistamolaisuuteni on, isoäitini on sieltä kotoisin, niin tästä kappaleesta on tullut mulle hirveän merkittävä pieni sävelmä, mutta se jotenkin, niin, tämä on matkannut pitkään mukana ja on tavallaan osa semmoista omaa identiteettiä. Lelo lehmäset metsälle, lelo lehmäset metsälle, lelo haarasarvet haavikolle, haarasarvet haavikolle, pääsee paimoset palolle, pääsee paimoset palolle. Lelo lehmäset metsälle, lelo lehmäset metsälle, lelo haarasarvet haavikolle, haarasarvet haavikolle, pääsee paimoset palolle, pääsee paimoset palolle. Tässä olen suistamolla. Siellä on edelleen kotipaikasta jäljellä isot kuuset, niin sanotut alvin kuuset, joissa olen niiden alla hymyilemässä, ja siellä on yleensä aina paljon hyttysiä. Ja jotenkin tähän suistamoon liittyy arvostus sitä omaa suvun menneisyyttä kohtaan, mutta myös toki arvostus sitä kerättyä kansanperinnettä kohtaan. Ja keskimmäinen kuva tässä on Suistamon kirkolta näkymä, kun oli viimeksi siellä esiintymässä. Ja tuntuu hirveän merkitykselliseltä tuoda niitä kappaleita, jotka ovat syntyneet siellä Suistamolla, niin tuoda niitä takaisin sinne paikkaan. Ja ajattelen usein, että sen oman laulun kautta ne voivat edelleen elää siellä Suistamolla. Tästä päästäänkin hyvin siihen, että jos Kalevala-mittainen runolaulu
Ja kun se tulee osaksi tämmöisiä suojelemisen prosesseja, niin kenen ääniä me oikeastaan siinä suojellaankaan? Mä äsken puhuin noista kansallisista merkityksistä, ja ne on Kalevalan mittaisten runolaulujen kohdalla tosi vahvoja, suorastaan karjahduksia tai huutoja, koska ne ovat tosi merkityksellinen osa, miten Kalevalan mittaiset runolaulut ja Kalevala ja Kalevalan mittainen runous ymmärretään tänä päivänä. Niissä runolauluissa kuuluu myös heikompia ääniä, kaikuja suorastaan. Siellä laulujen takana on Karjalan ja Inkerialueen laulajia, joista suuri osa on meille jäänyt nimettömäksi. Nimittäin silloin, kun niitä kerättiin, niin keräjät eivät välttämättä panneet muistiin niiden ihmisten nimiä, eivätkä kysyneet, että miksi juuri he laulovat näitä runoja. Siellä runolaulujen taustalla ja joissakin äänten juonteissa saattaa kuulua sukusiteitä, niin kuin Amanda tässä äsken puhui, suistamosta ja omista suvun juurista sinne alueelle. Ja näitäkin ääniä on hyvä kuunnella näissä runolaulun kerroksissa, äänten kerrostumista, sillä Suomessa on toki paljon Karjalan evakkoja, jälkeläisiä ja myöskin Inkerin paluumuuttajia Suomessa, joiden omissa sukutaustoissa nämä laulut ovat mahdollisesti olleet merkittäviä. Sen lisäksi näissä runolaulun äänissä voidaan kuulla jonkunlaisia hymähdyksiä tuolta Venäjän puolen Karjalasta. Ei ole ehkä kauhean monelle suomalaiselle tuttua, mutta Karjalan puolella on paljonkin tällä hetkellä aktivisteja ja muita toimijoita, jotka puhuvat siitä, että runolaulut Kalevalan mittainen runous on itse asiassa karjalaista. Ja tämmöiset Kalevalaan liittyvät juonteet, niin kuin se, että Elias Lönnrot meni Vienan Karjalan alueelle ja keräsi sieltä näitä lauluja, painatti sen sitten Helsingissä hienoksi kirjaksi ja kutsui sitä suomalaiseksi perinteeksi, niin monet ovat tuoneet siellä Karjalan puolella esille sen, että onko tässä kyse kuitenkin varassuksesta tai kulttuurista omimisesta. Eli on unohdettu nämä karjalaiset itsensä niissä prosesseissa. Harva myöskään tietää sitä, että Neuvostoliiton aikana, kun rajat sulkeutuivat Suomen puolelle ja Suomeen jäi näistä runolauluista Kalevala ja ne laajat kokoelmat, joita ennen sitä Neuvostoliiton aikaa oli ehty kerätä, niin Neuvostoliiton puolella runolaulut jatkoivat omaa elämäänsä. Runolaulujen laulajat tekivätkin nyt runoja traktoreista tai Sputnik-satelliitista, niin kuin tässä olisi esimerkiksi Maria Mihejevan 60-luvulla laulama Sputnik-satelliitin laukaisusta laulama runolaulu. Ja nämä toki olivat ideologisesti värittyneitä, mutta siellä oli tämmöinen ihan laaja Kalevalan mittaisten runolaulujen kerrostuma, joka jäi ehkä monelle suomalaiselle vähän varjoon. Toisaalta sitten myös Suomen puolella on tehty aktiivista työtä Karjalan nykyisyyden puolesta. Esimerkiksi Jumin Keko-säätiö yhdessä Arhipa Perttusen säätiön kanssa on elvyttänyt Vienan runokyliä ja tuonut nämä Vienan runokylät osaksi Unescon kulttuuripolitiikkoja hyvin vahvasti. Toisaalta näissä runolauluissa me voidaan kuulla arkistojen ääniä. Suomen puolella arkistoissa on valtavat kokoelmat sekä runoja että sävelmiä, joita on kerätty eri alueilta, Karjalasta, Suomen puolelta ja Inkeristä. Näitä runolauluja myös Viron puolella, Viron arkistoissa, ja nämäkin tuovat yhden historiallisen kerrostumansa näihin runolauluihin. Sitten on vielä taiteilijoiden eläytymisiä estraadeilla. On nykykansanmusiikin genre, jossa näitä runolauluja aika paljon käytetään, johonkin Amandakin kuuluu, ja minäkin itse muusikkona toimiessani on ollut osa tätä nykykansanmusiikin kenttää. Ja siellä nämä runolaulun äänet ovat saaneet taas uuden kerroksen. Ja kiinnostavalla tavalla nämä runolaulut osana nykykansanmusiikkia
niitä Suomessa on tapana kutsua kansanmusiikiksi, mutta kun nykykansanmuusikot lähtevät ulkomaille ja kenties markkinoivat esityksiä ja levyjään ulkomailla, niin silloin näistä runolaulusta tuleekin osa maailmanmusiikin genreä. Ja tämä on tosi kiinnostavaa. Eli täällä runolaulujen taustalla on tosi monenlaisia äänten kerrostumia. Ja sitten myös nämä kerrokset on tavallaan samaan aikaan läsnä, että tämä Vast mie kullan kuolettelin kappale, jonka laulan seuraavaksi, niin mä oon oppinut tämän alkujaan arkistoäänitteeltä ja Kansanlaulu Inkeristä kirjasta, jonka on koonnut Anneli Asplund tuolta Suomalaisen kirjallisuuden seurasta. Ja tämä on siitä myös ihana ja vähän harvinainenkin runolaulu, että tästä tiedetään. Armas Launis on laittanut ylös, että kuka tämän on laulanut. Liisa Petron tytär ja myöskin iän 29-vuotias Soikkolan Kostinasta. Ja minulle ehkä tämä on niin kuin tärkeä kappale myös siinä, että tässä on mulle ainakin sitä myös semmoista itkuvirren merkitystä ja se itkuvirsikieli ja runolaulu jollain tavalla mulle ainakin värittää sitä maailmankuvaa ja jotain sellaista tunnepuolta näihin runolauluihin, joihin mä voin myös yhtyä. Ei minun laulella pitäisi, laulella pitäisi. Sinä pitkänä, oi pitkänä ikänä, pitkänä ikänä. Vast mie kullan, oi vast mie kullan kuolettelin, vast mie kullan kuolettelin. Viel on kynnys, oi, viel on kynnys kyynelissä, viel on kynnys kyynelissä. Ikkunat, oi, ikkunat ikivesissä, ikkunat ikivesissä. Ja tässä huomasinkin, että kun elävästi laulaa runolaulua, niin saattaakin unohtua joku säe ja tullakin toinen tilalle, niin kuin tässä kävi juuri äsken. Kun runolaulu on väistämättä tullut osaksi globaaleja kulttuuripolitiikkoja, juuri osittain näiden UNESCOon liittyvien prosessien takia, mutta ylipäänsä sen takia, että koko yhteiskunnassa on tapahtunut semmoisia muutoksia, että kulttuuriset ilmiöt eivät niinkään ole enää paikallisia, eivät edes kansallisia, vaan monella tapaa liittyvät globaaleihin politiikkoihin ja kulttuuripolitiikkoihin. Ja runolaululle on käynyt semmoinen ihan samanlainen kiinnostava tie, että ensin se on ollut näiden paikallisyhteisöjen ilmaisua esimerkiksi Karjalan alueella. Sitten se on tullut osaksi kansallista kertomusta. Ja nyt näyttää siltä, että kansallisella kertomuksella ja myös osin tällä paikallisella kertomuksella osallistutaan globaaleihin ilmiöihin. Kiinnostavaahan tässä se on, että runolaulu ylipäänsä lähtökohtaisesti ollut ylirajaista. Siinä vaiheessa, kun se on ollut vielä paikallista. Nykyään puhutaan paljon Itämeren suomalaisesta runoudesta. Amadakin toi tässä esille Karjalan alueen runoja ja myös Inkerin alueen runoja. Ja nämä runolaulut eivät ole sillä tavalla olleet sitoutuneet kansallisvaltion rajoihin, vaan niitä on laulettu laajalla alueella ja lauletaan edelleen. Monelle nykykansanmuusikolle sekä Suomessa että esimerkiksi Virossa, niin nämä runolaulut ovat väylä tämmöiseen ylirajaiseen kanssakäymiseen, esimerkiksi just Viron tai Venäjän alueilla. Kun nämä on tullut osaksi näitä UNESCOn ja myös näitä kansallisia luettelointiprosesseja, niin tässä on käynyt semmoinen kiinnostava juttu, että nämä luettelointiprosessit ja asiantuntijaprosessit on aika tämmöisiä asiantuntijalähtöisiä. Tarvitaan spesiaaliosaamista ja kielitaitoa ja niin edelleen, jotta näihin UNESCO
prosesseihin voi osallistua. Eli Kalevala mittainen runolaulu on tullut osaksi aika tämmöisiä niin kuin, asiantuntijalähtöisiä ja ehkä monella tapaa niin kuin vähän jäykkiäkin prosesseja. Ja tämä on sillä tavalla kiinnostavaa, koska kun ajatellaan tätä kulttuuriperinnön tutkimuksen aluetta ja mietitään sitä, että tai monet tutkijat ovat esittäneet, jotta tämmöiset suojelemisen käytännöt eivät jäisi pelkästään siihen asiantuntijalähtöisyyteen ja olisivat mahdollisimman tasa-arvoisia kaikille, niin olisi hyvä kääntää katse näistä esityksistä, vaikka jostakin yksittäisistä runolauluista tai Kalevalasta, niin olisi hyvä kääntää katse näistä kohti ihmisiä. Ja mitä tämä runolaulun tapauksessa sitten voisi tarkoittaa? Minä ja Amandakin ajatellaan silleen, että on hyvä, että kuunnellaan kaikkia näitä äänten kerrostumia, joita me ollaan tässä tällä soivalla luennolla tuotu esille. Tällöin myös noissa kerroksissa olevat erilaiset ihmiset, erilaiset äänet, kaikkia ihmisiä ehkä henkilökohtaisesti enää tavoita, mutta mahdollisuuksien mukaan näitä kaikkia kerrostumia olisi hyvä kuunnella ja tuoda esille. Ja kun niitä ääniä ja niiden kerroksellisuutta kuunnellaan, niin silloin siitä kulttuurista ilmiöstä tulee elävää. Seuraavaksi laulan kappaleen Neitsyt Maria Emonen, jonka olen tehnyt itse asiassa toisessa kodissani Italiassa, ja tässä näette sen maiseman, jota katselin silloin. Ja tämän on laulun tuntematon ihminen, tuolla Impilahdella myöskin osa rajakarjalaisia kyliä, jossa itse asiassa isoäitini on myös asunut, eli minulle henkilökohtaisesti tämä runolaulujen opettelu on myös semmoista rakkauden tunnustamista jotenkin niille omille juurille, vähän niin kuin Heidi mainitsitkin tuossa äsken. Mutta ehkä kertoo tästä meidän ajasta, että ihmiset edelleen niin kuin ennenkin niin voivat asua monessa paikassa ja matkustavat siellä täällä. Ja nämä sanat on Martti Haavion kokoamasta kirjasta Suomalaisia legendoja ja rukouksia, mutta tosiaan nämä on tallennettu tuolta Impilahdelta osana tällaisia kohtauksen sanoja. Ja mulle henkilökohtaisesti on ollut mielenkiintoista tämä kansanuskon kerrostumat näissä runolauluissa, etenkin kun Italiassa on katolinen kulttuuri ja tällaisena perusluterilaisena on jäänyt vähän hämärän peittoon tämä Neitsyt Maria, mutta sitten tämän runolaulun kautta tuntui, että pääsin jotenkin siihen mukaan ymmärtämään sitä hellyyttä, jota tuntuu, että tätä Neitsyt Mariaa kohtaan on hellyyttä, mutta myös semmoista valtavaa avun pyyntöä, avun tarvetta. Neitsyt Maria Emonen, Neitsyt Maria Emonen, Neitsyt Maria Emonen ja Emonen. Puhas muori, muoto kaunis. Puhas muori, muoto kaunis. Puhas muori, muoto kaunis, muoto kaunis. Tule kanssa, käy keralla. Tule kanssa, käy keralla. Tule kanssa, käy keralla, käy keralla. Tekemähän terveyttä. Tekemähän terveyttä. Tekemähän terveyttä, terveyttä. Rauhoa rakentamaan, rauhoa rakentamaan, rauhoa rakentamaan, rakentamaan. No tuoppa mettä kielelläsi.
Oi tuoppa mettä kielelläsi, tuoppa mettä kielelläsi, kielelläsi. Simoa syhämmelläsi, simoa syhämmelläsi, simoa syhämmelläsi, syhämmelläsi. Tämän kiivun voitehiksi, ja tämän kiivun voitehiksi, tämän kivun voitehiksi, voitehiksi. Ja vaivan parannukseksi, ja vaivan parannukseksi, ja vaivan parannukseksi, parannukseksi. Voijan niillä voitehilla, voi voijan niillä voitehilla, voijan niillä voitehilla, voitehilla. Joilla ennen poikas voit, joilla ennen poikas voit, joilla ennen poikas voit, poikas voit. Hauhon niillä hautehilla, oi hauhon niillä hautehilla, hauhon niillä hautehilla, hautehilla. Joilla ennen poikas hauoit, joilla ennen poikas hauoit, joilla ennen poikas hauoit, poikas hauoit. Tässä kuvasta näkyy onnellinen laulaja, joka oli keksinyt tällaisen melodian tuolla vuorilla istuessaan. Ja se on jännää, että miten nämä melodiat aina välillä tuntuu, että ne vaan niin kuin tulee. Ja itse ajattelen, että maisema ja paikka myös vaikuttaa kappaleiden syntyyn. Ja jotenkin tuntui hirveän tärkeältä, että sai olla tuommoisessa paikassa Italiassa, missä ehkä tämä Neitsyt Maria on vielä erityisen merkityksellinen ja tehdä tällainen kappale. Ja jos me mietitään tätäkin laulua, että kuinka monta erilaista ääntä siinä kuului. Siellä oli sen impilahtelaisen jonkun ajatus, rukous Neitsyt Marialle. Siellä oli sen kerääjän ääni, joka oli kerännyt sen talteen. Siellä oli Martti Haavion, folkloristiikan entisen professorin ääni, kun hän oli tehnyt siitä tämmöisen runolyhennelmän omaan runojulkaisuunsa. Ja täytyy sanoa, että Martti Haavio on myös hieman suomenkielistänyt tätä vielä entisestään, että ihan se alkuperäinen, joka myös löytyy tuolta Suomen kansan vanhat runot -kokoelmasta, niin siellä voi tähän ihan alkuperäiseen myöskin tutustua. Ja se on kiinnostavaa, että juuri tämä moniäänisyys, mikä näissä kappaleissa on. Ja sitten itse ajattelen, että haluan omalla sillä äänellä ja myös sillä, koska tästä ei tiedetä, että millä melodialla tätä on alkujaan laulettu, niin ajattelen, että tämän oman sävellystyön kautta haluan myös kunnioittaa niitä aiempia ääniä. Niin, ja sitten me kuultiin myös sun ääni. Kyllä. Sun ääni, ja sä kerroit meille tästä maisemasta ja paikasta. Me kuultiin sen sun kertomisen kautta myös se maisema ja se Italian Neitsyt Maria-kulttuuri siellä taustalla. Ja täytyy sanoa, että siellä Karjalassa niin Impilahdella kuin Suistamolla on toki ollut ortodoksisuutta ja myös luterilaisuutta, varinkin sieltä Suistamolta tiedän tietenkin oman sukutaustan myötä, että on eletty
siellä rinnakkain ja esimerkiksi laulettu, saatettu laulaa samassa kuorossa, jos on oikein hyvä ääni laulee, niin on luterilainenkin päässyt sinne ortodoksikuoroon mukaan. Että myös jotenkin tällaiset erilaiset ehkä uskonnollisuuden kerrostumat voi myös kohdata. Ja ihan samalla tavalla näissä runolauluissa just tässä kansanuskossa koen hyvin vahvasti sen, että tämäkin on joko loitsu tai rukous, miten sen haluaakaan nähdä. Kyllä. Ja nyt jos me puhutaan tästä runolaulun suojelemisesta ja osana aineetonta kulttuuriperintöä, niin ehkä meidän viesti ja sanoma on se, että kuunnellaan näitä kaikkia ääniä ja annetaan niiden olla läsnä. Ja nimenomaan se moniäänisyys tuo sitä syvyyttä ja kerroksellisuutta, ja se ei tee historiasta pelkästään jotain yksiäänistä tarinaa, vaan nimenomaan sitä moniäänistä todellisuutta, joka meillä nykyäänkin on. Kyllä. Ja jotka voivat olla kaikki totta yhtä aikaa. Ja kaikki siinä ei ole aina kaunista ja ihanaa ja puhdasta. Siellä on myös surullisia ja negatiivisiakin juonteita, mutta mä koen, että niiden kaikkien on hyvä antaa olla siinä läsnä ja puhua niistä. Nimenomaan jotenkin se tiedostaminen, just se, että ei tehdä myöskään siitä historiasta tai kulttuurihistoriasta jotain semmoista yksiäänistä tarinaa, niin se tuntuu jotenkin tosi merkitykselliseltä. Nimenomaan. Ja arvostamiselta. Kiitos meidän puolestamme tästä luennosta ja ihanaa heinäkuista päivää Kaustiselle. Kiitos. Meihin voi ottaa yhteyttä sähköpostin kautta tai vaikka pullopostilla. Jätän tähän loppuun näkyville pienen listan, jos joku on kiinnostunut näistä Kalevalan mittaisiin runoihin tai aineettoman kulttuuriperinnön suojelemiseen liittyvistä tutkimuksista, niin jätän tämän listan tähän hetkeksi aikaa luettavaksi. No niin, kiitos ihanasta luennosta Heidi ja Amanda, tämä oli tosi ihana. Mä huomasin, että tänne tuli jonkun verran porukkaa kesken luennonkin, niin sanon heti, että jos osa jäi näkymättä, niin sinne Virtual Kaustisen sivuille oheisohjelmaa. Sivulta tämän sitten löytää kokonaisuudessaan myös myöhemminkin. Mutta aloitetaanko heti kysymyksillä? Saa esittää vapaasti. Ja nyt saa laittaa kameroitakin päälle. Mä voisin täältä huikata. Mä oon äskeinen luennoitsija Heidi. Moi kaikille. Mä oon täällä tällä hetkellä. Sen takia en pystynyt pitämään livenä tätä, kun mä oon täällä Lauhonvuoren kansallispuistossa tällä hetkellä tämmöisessä näköalatornissa. En pystynyt täältä nyt jakamaan noita kalvoja, mutta tosiaankin nyt ollaan Amandan kanssa täällä. Amanda taitaa jutella meille Vantaalta vai mitä? Kyllä, täältä Kaivokselasta tervehdän kaikkia teitä. Ja oli hauska, kun me tosiaan pari viikkoa sitten ollaan tää äänitetty, niin sitten kun mitäs kaikkea tuli sanottua ja sitten toisaalta sitä, että mitä tässä niin kuin tämän luennon jälkeen on omassa mielessä tapahtunut ja sitä semmoista kelaamista. Oikeastaan jäin miettimään itse sitä, että miten se runolaulun mitta on myös, että silloin kun sitä opettelee ja laulaa, niin miten se tulee tavallaan osaksi sitä omaa tapaa niin kuin nähdä musiikkia tai tehdä musiikkia myöskin, ja että miten se mitta alkaa myös itsessään tuottaa sitä tarinaa. Että tässä nyt oli niin kuin hyvin tällaiset, että nämä kappaleet on tallennettu jossakin ja oli noi tekstiesimerkit ja ne laulettiin niin kuin läpi. Mutta mitä se niin kuin sit arjessa mulle tarkoittaa se runolaulaminen
runolaulaminen. Ja jotenkin, just kun mulla on näitä niin kuin monta kotia, että on niin täällä Vantaalla kuin Italiassa, kuin sitten siellä Karjalassa ja toisaalta Päijät-Hämeessä, mistä mun äidin suku on kotoisin, niin sitten kuitenkin se runolaulu mitta läpäisee ne kaikki kodit ja ne niin kuin elää niissä kaikissa kodeissa. Et mulle tosi isoja oivalluksia on ehkä ollut just varsinkin siellä Italiassa, että jos mä kuljeskelen jossakin ja alan laulaa, niin sitten mä saatan alkaa laulaa runolaulu mitalla ja sitten se mitta itsessään alkaa tuottaa sitä tarinaa. Että tavallaan niin kuin siitä niin kuin runolaulun elämästä perinteestä me ei niin paljon tuossa luennossa itsessään keskusteltu, mutta se on jotenkin näiden parin viikon aikana niin kuin elänyt sitten tässä mielessä ja olen pohtinut tätä aika paljon. Joo, toi mitta on kiinnostava kysymys. Kun mä tein väitöskirjaa, mä haastattelin, joka käsitteli siis nykykansanmusiikkia ja runolaulua nykykansanmusiikin kentällä, mä haastattelin aika montaa nykykansanmuusikkoa, myös Amandaa. Moni puhui siitä, että toi mitan oppiminen on niin kuin tosi tärkeää siinä runolaulun niin kuin osaamisen prosessissa. Ja sitten moni puhui myös siitä, että tavallaan se on ehkä tällä hetkellä hiukan tai aika paljonkin erilainen se prosessi, miten se mitta opitaan, kun mietitään 100 vuotta, 150 vuotta taaksepäin, vaikka jos Karjalan alueella eläneitä ihmisiä, niin se tavallaan tuli siinä arkisessa kommunikaatiossa se mitan oppiminen. Ja esimerkiksi Amandan kanssa me ollaan yhdessä opeteltu Kalevala mittaa sille, että me otettiin joku runosävelmä tuolta Suomen kansan sävelmät kirjasta ja sitten päätettiin, että tällä sävelmällä me nyt lauletaan, improvisoidaan Kalevalan mittaisia säkeitä. Ja olihan siinä omat kommerpenkkinsä, mutta varmaan niiden niin kuin kautta sitten se todella jäi sillä takaraivoon se mitta, että se ei hevillä sieltä unohdu ja on tullut osaksi sellaista omaa musiikillista ilmaisua, mutta tosiaan se oppimisen prosessi oli toki hyvin erilainen kuin 150 vuotta sitten, mutta väittäisin sen olleen myös varsin elävä. Matilla oli vielä kysymys siellä. Joo, ja tosiaan laittakaa vaikka käsi, tämä elektroninen käsi, tai avatkaa vaan mikrofoni, niin kysykää rohkeasti muutkin. Ja also in English you can ask, I'm sure, if that's the case. Mutta kysymys siis, semmoinen tuli mieleen, kiitoksia tosi paljon, tosi mielenkiintoinen, tosi ajatuksia herättävä, ja kiitos laulannasta myös tosi hienon kuulosta. Ei, oli tosi tunteellinen hetki. Semmoinen ajatus, mä en itse asiassa ole ihan varma, oliko siinä ensimmäisellä kalvolla sitten jo siitä puhuttu, mutta tämä kerrostuma-ajattelu oli tosi mun mielestä hieno ja mielenkiintoinen. Ja semmoinen kävi mielessä, että kun meilläkin on täällä Kansanmusiikki-instituutissa, nyt aloitellaan tämmöistä runolauluprojektia vähän eri kanteilta, ja meillä on tuo Radio Kaustisessa on esimerkiksi nyt runolaulu-uutisia, ja sitten Tallarin kautta tulee nyt sitten niin kuin runolaulu myös näkymään tulevaisuudessa. Ja vähän ollaan mietitty eri toimijoiden kanssa, että miten sitä nyt pitäisi elvyttää, nimenomaan se elävänä säilyttämisen asia ja näin. Niin niissä on vähän tullut ainakin itselle semmoinen ajatus, että monessa näissä kulttuuriperinnön ilmiössä, niin kuin vaikka kanteleensoitto tai pesäpallo, niin sitten se harrastajien kerros on tosi vahva. Ja runo, mä en tiedä, oliko se nyt, Heidi, sulla siinä kalvolla se ikään kuin se, että siinä oli ammattilaiset, mutta siinä ei ollut niin kuin NS-harrastajat, miten ne sitten niin kuin määritelläänkään, mutta kuitenkin ehkä ollaan totuttu meidän yhteiskunnassa määrittelee ihan omaksi kokonaisuudeksi. Niin, niin joo. Siitä olisin kysynyt mielipidettä tai ajatuksia. Tuo on hyvä kysymys. Mä en eritellyt siihen kalvoon erikseen harrastajia. Mä oikeastaan ajattelin sen osaksi sitä nykykansanmusiikin piiriä. Näkisin näin, että tällä hetkellä runolaulun kanssa tilanne on se, että kaikki harrastajat
voitte, jos olette eri mieltä kanssani, niin ilmaiskaa toki, mutta sanoisin näin, että kaikki harrastajat ovat jollain tavalla kytköksissä ammattilaisten nykykansanmusiikin kenttään, ja näin ollen ne niin kuin jossain määrin sekoittuu toisiinsa. On toki myös, sit sanotaan, että varsinkin kun mennään tuonne Venäjän puolen Karjalaan, niin siellä on niin kuin sellaista toimintaa, joka on sitten niin kuin nykykansanmusiikistakin jossain määrin erillistä, mutta sielläkin yhtä lailla toimii sitten tämä konservatoriokenttä, joka aika paljon vaikuttaa siihen alueen musiikkitoimintaan. Että näkisin näin, että varsinkin runolaulun kohdalla, ehkä hiukan eri tavalla kuin niin kuin vaikka Pelimannin musiikkiharrastuskaustisella, niin runolaulun kohdalla tilanne on se, että ammattilaisten harrastajien kenttä on niin kuin aika vähän yhteinen. Joo, tulisiko muita kysymyksiä vielä täältä osallistujilta? Jos mä voin lisätä vielä tuohon, mitä Heidi äsken sanoi, ja kiitos Matti tuosta kysymyksestä. Jäin miettimään sitä, me ollaan siis Heidin kanssa osallistuttu myös semmoiseen iloiseen tempaukseen, että laulettiin Kalevala läpi. Siitä on kyllä tosi pitkä, melkein kohta 10 vuotta tai jotain tällaista suuri Kalevalan läpilaulanta tempaus. Silloin ainakin itselle tuli se semmoinen fiilis, että jos olisi enemmän mahdollisuuksia laulaa runolaulua yhdessä, niin ihmiset varmaan haluaisi osallistua siihen, koska sehän on niin kuin mitä ihaninta yhteistoimintaa, varinkin sille, että jos on esilaulaja ja sitten pystyy niin kuin kertaamaan sen, mitä se esilaulaja on laulanut. Ja jotenkin toivoisin, että sellaista toimintaa olisi niin kuin jotenkin enemmänkin saatavilla, ja onko se vaikka online, nythän sellaistakin olisi mahdollista tehdä tai muuta, että myös just toi, niin kuin, mitä se runolaulun harrastaminen voi tarkoittaa, ja mitä sen, minkälaiset mahdollisuudet siihen olisi tällä hetkellä. Joo, mä oon samaa mieltä, että tavallaan runolaulun harrastaminen olisi tosi helppoa, jos sitä vaan rupeisi tekemään. Ja just ehkä tässä tulee sitten vastaan, että olkoon sitten ammattilaismuusikoita tai sitten aktiivisia harrastajia, joilla tavallaan on jo joku melodia takataskussa tai vähän sen runomitta hallussa, niin tosiaankin sellaisen niin kuin yhteisaulutilaisuuden järjestäminen on itse asiassa tosi helppoa, koska internetistä skvr.fi osoitteesta löytyy miljoonia runosäkeitä. Sieltä voi ihan Google-haulla löytää sen semmoisen runotietokannan, jota siis suomalaisen kirjallisuuden seura ylläpitää. Ja sitten toisaalta koko Kalevala tietysti löytyy, Kanteletar yhtä lailla, kaikki nämä löytyy internetistä, että tavallaan niinku siitä, niitä runoja löytää kuka tahansa, sävelmät on helppo oppia ja sillä tavalla. Niinku. Ja siis täytyy sanoa, että onhan tietysti pääkaupunkiseudulla varsinkin jonkun verran ollutkin tällaisia tapauksia. Meidän Kalevalan läpilaulu ei suinkaan ollut ainoa, ja se oli aivan mahtavaa, että siellähän todellakin oli ihmiset eri puolilta pääkaupunkiseutua varsinkin, niin kävi osallistumassa meidän kanssa laulamassa. Voisin tähän vielä lisätä tästä. Tämä on mun mielestä tosi, tosi merkittävä jotenkin asia, että tämä on varmaan kansanmusiikkikentällä tai runolaulajien piirissä tehty toisaalta jo 10 vuosia sillä, että mietitty, miten sitä saada niin kuin tuonne vähän niin kuin jalkautumaan, ja toisaalta on paljon toimintaa, mutta sitten kuitenkin, jos vertaa johonkin tämmöisiin oikeasti eläviin laulukulttuureihin, vaikka jonnekin Vietnamiin tai Viroon tai Serbiaan tai moneen muuhun paikkaan, missä se on osa arkea, että ihmiset menee baariin ja laulaa niitä runolauluja, että ihmiset elää sitä ikään kuin arkea siinä keittiössä, ja se runolaulu kuuluu siihen, niin ei meillä tämmöistä niin kuin ole, ja se tuntuu aika kaukaiselta vielä tässä vaiheessa, mutta nimenomaan tämä runolaulussahan olisi, että meillä on periaatteessa kuitenkin se perinne on säilynyt jatkuvana, että sitten taas, jos tämä ihmisille tuntuisi tärkeältä, niin tämä olisi mahdollista tätä niin kuin kehittää. Kyllä, ja tässä olisi minusta erittäin hyvä kanava, väylä myös niin kuin toisaalta
A tukee tällaisia paikallisia toimijoita, B toimii kansallisella tasolla ja C toimii ylirajaisella tasolla. Eli just vaikka sinne Karjalan suuntaan, jos näitä ääniä on kuulunut, niin voisiko niin kuin voimia yrittää yhdistää sinne suuntaan? Sitten minä esitän täällä chatista väliltä kysymyksiä. Eli Marjukka kysyy, että onko kukaan räppäjä kiinnostunut käyttämään tätä Kalevala-mittaa? Amanda, olisiko sinulla paras tieto tähän? No tähän nostan tietenkin yhden oman yhtyeen, eli Haapo Ilmari-kollektiivin, jossa räppäjä Ilmari, eli Ilja Lehtinen, on ainakin ottanut inspiraatiota näistä säkeistä. Ja sitten samoin, jos mä mietin nyt tätä, apua, mikä sen nimi oli, tämä Kalevala nyt -tyyppinen homma, missä esimerkiksi Paleface teki Maija Kauhasen kanssa. Siis tuon Juha Hurmeen se projekti. Kyllä. Niin, että sellaisissa on kuultavissa jonkun verran, mutta ei ihan, mulla ei ole tietoa, että niin kuin nimenomaan olisi vaikka semmoinen niin kuin rap-battlejä tällä tavalla, mutta toki sitten Iki Turso esimerkiksi on tehnyt kaikenlaista, mutta ehkä enemmän vielä laulettuna, että sitten jos siitä ottaa sen melodian pois, niin olisiko se sitten enemmän sitä räppiä, mutta jotenkin ehkä mun kokemus on ollut se, että sitä kiinnostusta on siihen, ja varsinkin Paleface on paljon niin kuin nostanut sitä, just että miten täällä on niin kuin aina ollut tällaisia räppiä myös täällä Itämeren alueella. Mutta niin. Toki täytyy myös niin kuin kunnioittaa sen räpin juuria, että en halua myöskään niin kuin, tavallaan sivuuttaa sen historiaa, koska se on tosi tärkeää, että me tiedetään kaikkien näiden eri musiikkikulttuurien historiaa ja kunnioitetaan niitä, ettei tavallaan tehdä semmoisia niin kuin jotenkin loikata jonkun asian yli ja sitten sanoa, että tämä räppi tulisi niin kuin jostain runolaulusta, koska se tuntuu niin kuin väärältä ja kyllä näin eettiseltä. Just näin. Ja tähän mä voisin lisätä just sen, että rapissa rap-kulttuuri, myös suomenkielinen, niin kuin viittaa tavallaan tuohon yleiseurooppalaisen riimilliseen runouteen, joka on sitten taas niin kuin keskiajalla lähtenyt leviämään koko Euroopan alueella. Ja tavallaan niin kuin se runokieli, johon se viittaa, niin on erilainen, koska Kalevalan mitta, niin kuin toki tiedämme, niin on sitten alkusointuineen jokseenkin erilainen, ja tästä syystä ei niin kuin tavallaan sovellu siihen räpin konventioihin ihan niin yksioikoisesti. Ja niin kuin Amade just sanoi, niin tavallaan näiden kahden ilmiön välille ehkä ei ole niin kuin reiluakaan asettaa semmoista yhtä suuruusmerkkiä, että ne on pikkusen eri ilmiöitä, ja vaatii aikamoista akrobatiaa, sanallista akrobatiaa sovittaa niin kuin räpin tavallaan tämmöisiin konventionaalisiin biitteihin sitä Kalevala-mittaa. Mulla on sellainen muistikuva, että Amanda, sä oot itse onnistunut siinä kyllä joskus. Ei enää mitään muistikuvia, kaiken olen unhoittanut. Selvä. Mulla jäi itse asiassa mieleen äsken, mitä Matti sanoi siitä, että miten se musiikki on niin kuin osa sitä elävää kulttuuria, koska tosiaan asun Italiassa semmoisessa pienessä kylässä, missä lauletaan koko ajan. Ja just tämä, että kokoonnutaan baariin ja yhtäkkiä siinä onkin laulupiiri, jossa lauletaan 3/4-äänisesti, niin se on tavallaan semmoinen ihan häkellyttävä kansanlaulajan unelma, mihin on saanut niin kuin astua oman puolison kautta. Ja kyllä mä oon sitä tosi paljon miettinyt, että kuitenkin, koska mullakin on ne suistamolaiset juuret, mutta mä oon joutunut oppimaan sen laulukulttuurin sitten tässä ammattikoulutuksessa. Että mä koen, että meillä on paljon semmoista niin kuin jotenkin menetettyä kulttuuria, mitä sitten voidaan toivottavasti oppia uudestaan. Että kyllä mä itse koen nimenomaan, ja varsinkin sen, niin kuin, että yritän ottaa sitä suistamolaista niitä runoja haltuun, niin se on mulle osa sitä sellaista jotenkin, miten sen sanoisi, jotenkin sellaista ylisukupolvistakin tekoa, että mä yritän jotenkin päästä siihen maailmaan. Yes, kiitos. Heli vielä sanoi, että hän voisi nopeasti tuosta esittää yhden kommentin, niin Heli, ole hyvä vaan.
Joo, terve Tampereelta. Ihan vaan tuli mieleen tuosta, mitä ja jatkoikin tuohon Amanda ihan hyvin, taikka siis kiinnostavasti, että omaan mieleen vaan tuli vanhana musiikkiluokkalaisena ja kuorolaisena se, että itse on saanut jo hyvin niin kuin pienenä koululaisena oppia, taikka tottua siihen omaan äänenkäyttöön, mutta että en tiedä ja on ihan tämmöistä tosi mutua tämä oma tunne, mutta siis nykyään välttämättä niin kuin ihan peruskouluissa, se tuli just tuosta Matin kommentista mieleen, että, kun, että mitä, missä on ne harrastajat, se iso joukko suomalaisia, mitä osataan ja mihin voidaan ryhtyä just siis pesäpallokin. Sekin on semmoista, mikä kaikki varmaan on oppinut jossain peruskoulussa. Niin samalla lailla siis laulaminen ja lauluääni, että on ylipäätään joku uskallus avata suunsa niin, että sieltä tulee jotain ääntä, että on sitä vanhempaa sukupolvea tosi paljon, mikä on ollut tosi järkyttävää aina kuulla sitä, että kun on ollut pakotettu joku laulukoe ja sitten kaikki niin kuin vanhempi sukupolvi on sitä, että kun ei he osaa laulaa, että ei pysty eikä kykene, että ihan hirvittävää, mutta että onko tästä nyt menty sitten niin kuin vähän niin kuin toiseen ääripäähän, että joo, ei ole pakko, eikä jos ei halua, niin ei tarvikaan, että ottakaapa tästä nyt tämä mikrofoni ja mennään poppismeininkiä. Sekin voi olla ihan hyvä ja hauskaa, mutta pointtini oli se, että jos ei sitä niin kuin, ja itsekin kun on ollut musiikkiluokalla just niin, että se on ollut jotenkin, niin kuin, tai siis että sit on oppinut niin kuin havaitsemaan, että apua, että tämä onkin tämmöistä jotain tosi erityistä ollut niin kuin itselle, että mitä se on jossain niin kuin ihan peruskoulussa, niin kuin siis se musiikkiopetus, mitä kaikki saa, niin mistä ihmeestä se sitten voitaisiin olla kosketuksissa tämmöisen niin kuin runolauluperinteen kanssa, jos se ei edes siellä peruskoulussa. No, tämä nyt oli vaan tämmöinen kommentti, mutta tuli nyt vaan tuosta mieleen, koska on kuitenkin ja siis tosi kiinnostava kuulla just Amanda, mitä kerroit tuosta, että Italiassa, että mitä se voi olla sitten parhaimmillaan se elävä, että se on ihan oikeasti sitä olemassa olevaa ja kuultavaa ja ihan se ei ole mikään niin kuin, kauheasti organisoitu juttu taikka mikään niin kuin ammattilaisten vetävä, vaan ihan ihmisten niin kuin elämää tavallaan. Kiitos. Mä tuohon voin kommentoida sen, että se on totta, että runolaulua ei, se on aika varmastikin riippuu kauheasti opettajasta, että lauletaanko niitä siellä koulussa vaiko ei. Ja mutta sitten voisin tuoda takaisin tähän räppijuttuun tänne, että sitten toisaalta, että esimerkiksi jos olette koskaan käynyt noissa räppibattleissa tai free-räppiä kuuntelemassa, siis, niin se on aivan huikea kokemus. Se on just tollainen kokemus, mitä Amanda tuossa kuvasi ja mistä Mattikin puhui, että niinku yhtäkkiä baarissa niinku yleisöstä nousee tyyppejä, jotka niinku pystyy laulamaan toiset suohon. Että se, mä oon kokenut tämän saman Suomessakin, en toki runolaulun puitteissa, mutta et on räpin muuta. Tosi laularunoutta enemmänkin sitten, ehkä, mikä ehkä elää jonkinlaista, en tiedä, nostetta tai eläke, mutta Suomeen on syntynyt semmoinen lavarunouskulttuuri. Kyllä, joo. Ja kyllä mä niin kuin näkisin noiden omien teinien kautta, jotka on peruskoulun musiikkiopetukseen osallistunut, että laulaminen ei ole poistunut ja pikemminkin heillä on niin kuin, tavallaan se laulain ilmaisu on kyllä ollut niin kuin paljonkin läsnä, mutta ehkä juuri toi mitä sä kuvasit, että siihen suuntaan, että niin kuin ne, jotka haluaa siinä loistaa, niin saa loistaa ja saa järjestää räppipätlejä, jos tahtoo ja näin. Mutta kaikkien ei ehkä pakko, että sen tyyppistä semmoista tai niin kuin yhtenäiskulttuuria asian suhteen ei ole syntynyt, mutta että niin, mä en tiedä, miten se runolaulu voisi, mikä paikka sille runolaululle voisi siinä musiikkiopetuksessa olla. Ja niin tämä niin kuin sanottua, niin on tosi paljon kiinni sitten musiikinopettajan harrastuneisuudesta. Toki varsinkin väittäisin, että ne opettajat, jotka on Sibelius Akatemiasta valmistunut musiikin kasvattajiksi, niin ovat hyvinkin tietoisia kansanmusiikkipedagogiikasta, mutta toki he eivät ole
he ovat oikeastaan varmaan taitoa tuo pieni vähemmistö Suomen musiikkiopettajia. Et suurin osa musiikkiopettaja on luokanopettajia, jotka ovat vain erikoistuneet musiikkiin. Tähän olikin Marjukalla just hyvä kommentti tuolla chattiboksissa. Voin lukea sen vaikka tuosta ääneenkin, eli että voisiko siihen musiikinopettajien opintoihinkin kuulua tämmöinen runolaulu, tai onko se siellä jo, ja se on kyllä just tähän aika hyvin kuuluva kommentti. Kyllä, ja onhan se siis, kuten sanottua, on korkeakoulutasolla se kuuluu musiikinopettajien opintoihin kyllä, mutta suuri osa Suomen musiikinopettajista ei ole opiskellut välttämättä musiikkiyliopistossa, vaan nimenomaan tämmöisen lyhyen sivuaineen opettajakoulutusopinnoissa. Olen tosiaan ymmärtänyt, että nimenomaan siellä musiikkikasvatuksen osastolla on, ja sitten järjestetään myös paljon täydennyskoulutusta, eli ihmiset pääsevät niin kuin täydentämään sitä musiikillista osaamistaan kansanmusiikin saralla. Joo, näin. Ja täytyy sanoa niin kuin itse kansanlauluopettajana, että toi Heli, mitä nostit, just se, että ihmiset on hirveän traumatisoituneet siitä niin kuin lauluun pakottamisesta ja semmoisesta, niin kuin, että nyt sut pakotetaan esiintymään laulaen, niin se on tosi yleistä. Ja itse ajattelen, että niin kuin laulussa yleisesti ottaen on tapahtunut hirveän suuri murros viimeisen 100 vuoden aikana, koska jos aikaisemmin se musiikki on ollut semmoista, mikä elää hetkessä, ja sitten se unohtuu, ja sitä ei voi niin kuin kelata takaisin siihen kohtaan, että laulanko mä tässä nyt epävireisesti, se on hirveän iso muutos, mitä on tapahtunut viimeisen 100 vuoden aikana. Varmaan isompi murros, mitä ehkä ymmärretäänkään, taikka siis mehän tietysti nyt vaan eletään sitä, niin vaikea analysoida sen tarkemmin, mutta olen itse miettinyt tosi paljon, ja se on varmasti noin. Että ehkä jotenkin itse toivoisin, että kaikki vaan uskaltautuu laulamaan. Ja jos mietin tätä runolaulua, niin mä koen, että se mitta, mistä Heidikin sanoi äsken just siitä, että niin kuin se elää, ja se elää niin vahvasti edelleen mun mielestä siinä niin kuin kehtolauluperinteessä. Että luultavasti kaikki meistä on kuullut joskus nukun nurmilintu tai muita vastaavia runolaulumittaisia kehtolauluja, niin et voisiko tavallaan sillä samalla ajatuksella, että jokaisen ääni on arvokas ja just se sun ääni varsinkin sille omalle pienokaiselle, niin se on niinku se kaikkein ihanin ja tärkein, niin voisiko jotenkin siihen laulamiseen ja varsinkin nyt runolaulamiseen suhtautua samalla tavalla, että sen ei tarvitse olla estraaditaidetta, vaan se on merkityksellistä niin kuin ihmiselle itselleen jotenkin siinä laulutilanteessa ja toki varsinkin tässä kehtolaulutilanteessa sille pienokaiselle. Ihana. Joo, kiitos näistä. Varmaan joudutaan lopettelemaan, vaikka tämä on niin mielenkiintoista, kun alkaa olla niin kuin aika jo ohi. Mut kiitos tosi paljon Heidi ja Amanda. Ja tuossa sitten toivottavasti saadaan joskus vielä palata teidän kanssa tämmöisiin aiheisiin. Tämä oli mahtava ja tästä oppi tosi paljon. Kiitos. Kiitos. Kiitos tosi paljon teille kutsusta. Oli tosi kiva tilaisuus. Joo. Kiitos myös mun puolesta. Joo, kiitos kaikille ja mukavaa loppupäivää. Kiitos, hei hei. Heippa. Moi moi.